Oikein hyvää päivää kaikille, se on Virasto jälleen uuden videon parissa. Ja kuten näkyy, tänään olisi Setupin esittely 2025 vuosimallia luvassa. Ja tässä tää kokonaiskuvassa on. Mennään kohta tarkemmin tohon itse Setuppiin. Ja joo, eiköhän pidemmittä puhetta aloita itse video. Ja juu, mä tuun tosiaan tässä videolla laskemaan suunnilleen näiden kaikkien hinnat yhteensä, niin tiedätte sitten, jos haluatte jotain samanlaista ostaa, mitä mulla tässä on. Ja tää on tosiaan melkeinpä kaikki tässä aivan uutta tässä Setupissa, eli ei ole juuri mitään käytettynä ostettua. Mutta joo, mennään nyt vaikka tästä tylsimmästä päästä liikkeelle, eli pelituoli. Piranha on merkki, joku ihan perus musta halpa tuoli. Tää taisi olla 99 €, mutta pyöristetään se 100, niin saadaan sitä tarkempi summa. Ja tässä nyt ei tosiaan mitään erityistä oo, eli täällä on tosiaan, missä se on tossa, noin korkeuden säätö ja sitten on toi selkänojan säätö, eli ihan perusvarustukset tässä, mutta on ollut ihan jees. Pöytänä mulla on tosiaan joku varmaan Ikean ihan joku erittäin halpa pöytä, mä ostin tän 5 € torista, mutta joo. Vähän on ehkä pienehkö joillekin. Tää on tosiaan metrin leveä, mutta mulle nyt tähän käyttöön on ihan jees. Jos haluat 2 tai useamman näytön ja sulle ei ole mitään näyttöjalustaa, niin voin suositella lämpimästi isompaa pöytää sitten. Mutta tosiaan mulle on ollut ihan hyvä. Ja ledinauhoja mulla on täällä jotkut tosiaan kaikista halvimmat, kuten varmaan näkyy. Mä en tiedä, onko mä ollut vaan väkivaltainen näiden kanssa vai onko sitä muuten vaan niin paskat. Mutta jokaisesta kulmasta on palannut ledejä, niin en tiedä. Sanokaa siellä, että onko mä ollut liian kovakorhainen noiden kanssa vai mikä homma. Näppäimistönä mulla on tosiaan Nossin C250 mekaanisilla kytkimillä. Eli tässä on siis punaiset lineaariset kytkimet, eli näppäimet ei klikkaa ollenkaan, vaan painuu suoraan pohjaan. Ja joo, tosiaan tää näppäimistö on 60% kuten näette, eli ei oo numpadia eikä oo sitten myöskään noita, miksi näitä kutsutaan, noita näppäimiä tässä ylhäällä kuitenkaan, mutta mulla on tosiaan sen verran pieni pöytä, että tää on mulle nyt paras ratkaisu, mutta ehkä päivitystä sitten 7.5 sitten, kun on vähän isompaa pöytää sun muuta. Ja tosiaan tässä nyt ei mitään ihmeellistä, ihan perus semi-halpa näppäimistö. Mä tarkistan tämän hinnan myöhemmin ja pistän sen tohon noin. Hiirenä mulla on tämmönen hyvin yksinkertainen Razerin Cobra. Tosiaan mä tykkään tästä, tää on hyvin simppelin näköinen. Tossa on RGBtä ja samoin tuolla alhaalla sitten, mutta muuten tosi simppeli. Tossa sivusta löytyy painikkeet. Tosta löytyy toi TPI-säätö sun muuta ja ei oo mitään ylimääräistä oikein. Ja tää on kans aika kevyt hiiri. En tiedä mikä nykystandardeilla luokitellaan kevyeksi, mutta justiinsa hyvä mulle, ei oo mitenkään liian painava. Ja tälläkään ei paljon hintaa, mä pistän tohon hinnan taas tästäkin tulemaan, kun en sitä nyt äkkiseltään muista. Hiirimattona mulla on tosiaan joku Nextin XXL hiirimatto. En ollut aikaisemmin itekään kuullut tästä merkistä, mutta oli halpa ja ostin tämmöisen. Tää on tosiaan 900 x 300 senttinen hiirimatto. Eli oikein hyvä. Jotkut vois sanoa, että sais olla tässä suunnassa pidempi. Loppuu tähän näin, mutta mun käyttöön oikein sopiva ja sopii tähän pöytäänkin itse asiassa aika hyvin, kun ei jää paljon ylimääräistä tilaa näihin reunoihin. Ja tämän hinta tulee kans tohon noin. Kuulokkeena tosiaan jotkut ihan perus Razerin kuulokkeet, langalliset. Näittenkin malli tulee tohon noin, koska mä en sitä muista ulkoa ja mulla ei ole pakettia tästä tallessa enää. Mut joo, ei näissä mitään ihmeellistä silleen oo säädettävät on. Ja mikki löytyy tossa noin, volume rullaa ja mikin muuten nappii tuolta noin.
Ei tosiaan mitään ihmeellistä. Nää ei ollut myöskään mitkä ihan halvimmasta päästä, mutta mä arvostan audiota sen verran, että uskalsin näihin investoida vähän enempi. Ja näiden hinta tulee tohon noin myöskin. Ja audiosta puheen ollen, mulla on täällä aika järeät hifi-systeemit. Ei tosiaan, tästä löytyy kaiutin, täältä löytyy toinen. Ja sitten tuolta löytyy suppari vielä pöydän alta. Ja nää on tosiaan Logitechin Z623 kaiutin setti. Ja tosiaan olisiko ollut 400 wattinen suppari, jos ihan oikein muistan. Voi olla, että on väärässä, mutta 300 tai 400 wattinen. Ja voin sanoa, että jos bassoa haluaa, niin tämmönen on just sopiva ratkaisu. Menee tosiaan suoraan AUXi tai RCA-liitännällä koneeseen, että ihan miten tykkää. Mulla on itellä AUXilla tuossa koneessa toi. Ja voin suositella, ei ollut tämäkään kallis sijoitus. Tuohon tulee hinta tästä näin. Näyttönä mulla on joku ihan perus Lenovon pelinäyttö, 180 Hz. Ja ihan säädettävää mallia, että saa korkeutta säädettyä, saa näytön kulmaa säädettyä sun muuta. En nyt viitti alkaa niihin koskemaan sen enempää. Se on nyt ihan hyvissä säädöissä. Mutta tää oli muistaakseni vaan joku 100 näyttö. Eli voin suositella hintaansa näiden 180 Hz. Oikein hyvä näyttö ollut mulla tämän aikaa, mitä se nyt on ollut. Sitten voitais mennä tähän itse koneeseen. Eli tää on tosiaan pakettikone. HP Victuksen versio. HP:lla on vissiin useampi malli tästä näin, mutta tää ei ollut kovin pahan hintainen ja mä näytän kohta noita speksejä enemmän. Mutta pakko sanoa, että mä tykkään tästä kotelo-designista, varsinkin tästä LED-hässäkästä tässä edessä. Ja joo, hyvin simppeli, tämmönen pieni kotelo mahtuu hyvin tähän pöydälle. Ei olisi juurikaan isompi tähän enää mahtunut. Siellä näkyy ehkä vähän näkyy Nvidia RTXn LEDejä, mutta joo, mennään nyt niihin spekseihin sitten. Eli joo, tosiaan ei mitään parasta rautaa täällä sisällä ole, mutta prosessorina meillä on täällä Intelin i5 13 sukupolven 13400F, mistä löytyy tosiaan 10 ydintä, kuten näkyy, ja kellotaajuus on se 2,5 GHz. Ja tästä saa joku, ketä tietää vähän enemmän, niin siinä on enempi infoa, jos jotain kiinnostaa. Joo, emolevystä ei hirveästi sanottavaa, se on joku HP:n oma totta kai Intelin Alder Lake kannalla. Sitten päästäänkin tämän koneen huonompaan puoleen, eli muistiin, kuten näkyy vain 8 gigabaittia muistia, ja tää onkin mun seuraava päivityskohde, eli tosiaan tässä nyt näkyy, että on ainoastaan 1 kampa käytössä, mutta 2 paikkaa siellä on, eli hyvin on päivitettävissä 16 gigaan vaikka jos haluaa. Ja tosiaan muisti on 3200 MHz, jos jotain kiinnostaa. Näytön ohjaimena vieläkin oikein toimiva Nvidian GeForce RTX 3060, 12 gigaa VRAMia. Tarkennapas nyt siitä. Joo, ja GDDR6. Ja tässä on tosiaan vielä tarkempia statseja, jos jotain kiinnostaa näytön ohjaaja tietää enemmän kuin minä näistä asioista. Joo, mutta siinä oli tämä setupin esittelyvideo lyhykäisyydessään. Ei tässä nyt paljon näytettävää ollut, mutta katsellaan sitten ensi vuonna uudestaan. Varmasti tulee jotain päivitystä siihen mennessä. Ja jos jotain mainitsematta, niin kysykää ihmeessä tuolla kommenteissa siitä. Ja tohon tulee yhteishinta, mitä tää setuppi on maksanut mulle. Ja joo, pistäkää kanava tilaukseen, jos tämmönen sisältö kiinnostaa, ja kaikki muukin sisältö. Tänne tulee ihan kaikenlaista sisältöä. Myöskin kommenteissa saa ehdotella videoideoita, mitä haluatte minun tekevän. Ja tykätkää videosta, jos tykkäsitte. Ja nähdään seuraavan videon parissa. Moro!